Lopussa kuivausta voidaan tehostaa asettamalla tulipesään lämpöpuhallin. Ilmakuivauksen jälkeen voidaan aloittaa varovainen lämmitys. Pieni määrä puita poltetaan viikon ajan päivittäin. Lämmityksen jälkeen jätetään savupelti auki, jotta kosteus pääsee haihtumaan. Huolella kuivattu ja esilämmitetty tulisija on pitkäikäinen. Kylmää tulisijaa lämmitettäessä on muistettava, että noin 700 grammaa puuta pystyy lämmittämään noin 100 kiloa tiiliä tai muuta kiviainesta 50-asteiseksi. Raskasmassaista kuoriuunia lämmitettäessä on aina käytettävä oikeaa puumäärää. Parhaaseen tulokseen päästään, kun käytettävä puumäärä poltetaan 2 erässä. Esimerkiksi takkaleivinuunia lämmitettäessä käytetään noin 20 kilon puumäärää. Ensimmäisessä pesällisessä poltetaan noin 12 kiloa. Puut ladotaan pesään vaakatasoon ja sytytetään. Ilmat säädetään siten, että 2/3 kulkee rakoarinan kautta ensioilmana ja 1/3 suuluukun reiistä toisioilmana palopatjan tyveen. Kaasupalon aikana palo on keskitettyä ja rajua. Kaasupalon loputtua alkaa hiilipalo. Toisioilmareijät suljetaan suuluukuista. Mutta arinan kautta tulevalla ensioilmalla pidetään hiilipatjaa hehkuvana. Ensioilmareijät voidaan sulkea, kun hiilipalo on loppunut. Savupelti suljetaan vasta sitten, kun tulipesä on täysin musta. Toinen pesällinen, noin 8 kiloa, poltetaan 4 tunnin kuluttua. Lämmitystapa on aivan sama kuin ensimmäisessä pesällisessä. Takkaa lämmitettäessä leivinuunin pesä lämpiää, mutta nokeentuu. Siksi ruokaa laitettaessa ja paistettaessa leivinuuni lämmitetään erikseen, jolloin noki palaa pois. Oikein rakennetussa ja lämmitetyssä tulisijassa palamisen ja lämmön tartunnan hyötysuhde on korkea. Sen näkee puhtaista palopinnoista. Vain yläliittymä pellillä varustettua takkaleivinuunia voidaan käyttää avotakkana. Yläliittymä pelti helpottaa kylmän uunin käyttöönottoa, koska sillä voidaan nopeuttaa hormin lämpiämistä kunnollisen vedon aikaansaamiseksi. Muista, että tulisijaa ei saa koskaan polttaa suuluukut suljettuina ja yläliittymäpelti avattuna. Tällöin savu- ja palokaasujen lämpötila hormiin mennessä on aivan liian korkea. Puu käyttää palamiseen jokaista kiloa kohden 8 kuutiometriä ilmaa. Siksi on huolehdittava, että tilaan, jossa tulisija on, pitää virrata riittävästi korvausilmaa.